Ai mitä tänään syötäisiin? No Bimin varsiparsakaaleja sekä teriyaki kirelahta, totta kai. Välillä mä haluan päästää itteni paljon helpommalla kuin sille, että aina pitäisi mennä kauppaan ja vielä sitten kotiin niiden kassien kanssa. Nyt mä tilasinkin ruuat himaovelle. Ja nyt lähtee sesongin ruoka. Me tehdään yhdessä varsiparsakaaleja, eli näin italialaisittain broccoliineja. Mä haluan käyttää tänään nimenomaan näitä varsiparsakaaleja. Nämä on makeampia ja nämä kypsyy nopeampaa kuin perinteinen parsakaali. Nämä maustetaan tereikastikkeella ja sen lisäksi kotimaista kirjolohta. Vedetään rapeeksi parilla pannulla ja ehkä valkosipulia vielä loppuvaiheessa, että saadaan sinne sitä kuuluisaa särmää, minkä puolesta aina puhun. Se, mikä parillalla grillausta ja normigrillausta yhdistää, on nimenomaan se, että kannattaa pitää huoli, että se parilla on oikeasti tosi kuuma, kun tuotteet menee sen päälle. Nämä on käytännössä valmiita käyttäväksi vaikka heti, mutta mä tykkään pikkasen rensaa tota ihan kuivinta kärkeä pois ja ihan kevyt huuhtaisu. Eli tästä on ainoastaan se, että se ei lähde ihan valtoilemaan räiskimään sit se vesi sen öljyn kanssa, mutta kiva ne on aina huuhtaista ennen käyttöä. Kuten ravintolakoulussa aikoinaan opetettiin, että on kalalle nyt tämmönen oma pikkuleikkuulauta. Kala tohon. Laitan näihin ihan kevyen suolan. Tullaan siis lopussa maustaa tää kaikki terjeikastikkeella. Löytyy tästä. Eli tää on semmonen niinku nopee, mutta herkullinen arkiruoka. Brokkoliineille pikku öljy. Nyt nämä kantsi ihan tälleen niin kuin käsin hieroa tämä öljy näihin valtoimenaan. Vältetään just tämän kukinto- tai nuppuosuuden kovaa grillailua ja pyritään vaan siihen, että nämä varret grillaantuisi mahdollisimman nopeasti al dente. Ei ole tarkoitus missään nimessä ylikypsentää. Laitetaan sinne muutama siivu valkosipulia vielä messiin. Käydään kurkkiin, mutta täällä näyttää. Voisin väittää, että aika perfekti. Täällä on hauskaa tällaista grillin väriä, savusuutta. Nyt laitetaan nämä valkosipulit tässä vaiheessa. Ja ihan hetki vaan. Vitsi, kun tuoksuu hyvältä. Tää on viittavaille valmis. Mä laitan nyt tän pois päältä. Heitetään pikku pisara tai terejäkastiketta. Nostetaan nämä brokkoliinit, pikku bimis, varsiparsakaalit tänne. Ja nyt hei, tässä on tää juttu. Karamellisoitunut teriyaki vs. kynsi, valkosipulin kynsi. Nää tulee nyt tänne päälle. Täydellistä. Mä laitan tän nyt kympille, eli mä haluan, että se menee tosi kuumaksi. Tässä kohtaa niin käännän lohi ympäri. Töpöttele se nahkapuoli kuivaksi. Parilla kun kypsennät, niin rypsiöljy. Oliiviöljy, mä käytän sitä kypsennykseen paljon ja paistamiseen, mutta tää on niin tulikuuma. Ja nyt vaan sitten hivellään tää öljy tänne kirelohifileen pintaan. Paistaminen lähtee aina, jos on nahka, niin nahkapuolelta. Tulikuuma pannu tai grilli. Laitetaan ekaksi nahkapuoli alaspäin. Jos mahdollista, niin älä edes käännä sitä kalaa, vaan kypsenne vaan niin pitkään, että se kypsyy ainoastaan täältä yhdeltä puolelta. Sitten pitäisi kuulua taas kiva ääni. Sitten hei teriyaki vuoro. Eli mulla on vanha kunnon silikoni tai pullasuti, käy myös. Ja nyt tosissaan vaan dippaus tänne. Eli nyt vaan vedetään kerran ympäri. Voi muuta kertoa, että aika nätit tuokset. Hetki vielä. Nostan nää pois, koska tässä kohtaa kypsyminen jatkuu, kuten puhuttiin. Täydellinen kypsyys. Ja hei, nyt nopea vinkki tähän loppuun. Sitruuna. Ihan vaan puolikas sitruuna tähän jälkilämmölle. Parilla pannun päälle. Saadaan kiva tämmönen grillattu sitruuna tähän vielä kylkeen. Kevyesti rauhittu cashew-pähkinä vielä annoksen päälle. Nyt mä haluan päästä maistaa tätä. Ja jos sä haluat tehdä saman ruoan kuin mä tänään, niin käy tsekkaa koko resepti osoitteesta kruoka.fi.